Joo, Timo Tähtivalo olen nimeltäni ja 42 vuotta on nyt ikää ja semmoinen vähän reilu 2 vuotta on nyt käynyt täällä aktiivisesti. Ja vähän vajaa 400 treeniä on nyt takana. Ja aika hyvin on pystynyt sillä ilman vammoja, muutama pikku juttu ollut tuossa matkalla, mutta hyvinkin sillä ilman pidempiä taukoja. Voimamieslajit ja salainen haaveilu, että olisi joskus voinut jopa itsekin semmoista harjoittaa, mutta ei ole tullut koskaan sitten niin paljon treenattua. Ja tämmöinen toiminnallinen harjoittelu on ollut niinku semmoinen kiinnostuksen aihe ja sitten varmaan 3 vuotta sitten ensimmäisen kerran niin aloin kuulemaan tästä CrossFitistä ja rupesin tutkimaan vähän sitten, mitä se on ja alkoi tuntua siltä, että tämä on niinku hyvin jos ei nyt samanlaista, mutta kuitenkin jossain määrin niin samantyyppistä kuin nämä nykypäivän voimamiesurheilut, että CrossFitissä on aika paljon samoja juttuja tullut ja sen myötä sitten kiinnostus heräsi. Kun oli jotenkin semmoinen ajatus, että tämä on kuitenkin niin kova harrastus ja itsellä oli kunto silloin todella huono. Ja vähän pelkäsin sitä, että kuinka mä pystyn. Mutta sitten onneksi sitten uskalsin lähettää sähköpostia sitten teille tänne ja kysymystä, että voiko tämmöinen raihnainen keski-ikäinen elämän ehtoopuolella oleva ukko lähtee mukaan tähän touhuun. Ja sain sitten vastausta, että ilman muuta. No joo, siis kyllä sellainen niin hyvin porukka kyllä ottaa täällä niin vastaan, että tässä on niin tämä porukkahenkihän on yksi semmoinen, mikä kannustaa ja minkä takia tänne niin haluaa aina tulla uudestaankin, että täällä niin on tässä reilu 2 vuoden aikana tullut paljon tuttuja ja tänne on niin sillain mukava tulla, kaikki kannustaa toisiansa, vaikka pientä kilpailuhenkeä onkin kuitenkin päällä. Mutta silti tsempataan toisiamme ja se auttaa niin sitten antaa itsestä vähän enemmän vielä irtikin. Ja just se porukalla tekeminen on se, että jos yksin tätä tekisi, niin varmasti ei pääsisi samoihin tuloksiin, mitä nyt on päässyt. No, ensimmäinen tavoite tietysti oli silloin, kun mä aloitin, että päästä parempaan kuntoon, saada painoa pudotettua. En ehkä nyt tuossa siihen painonpudotustavoitteeseen vielä päässyt, mutta reilu 30 kiloa on kuitenkin lähtenyt painoa pois. Sitten alkuun oli semmoisia tavoitteita, että pystyisin leukoja tekemään ilman avustimia ja kippileukoja osaisi tehdä ja jopa ihan näitä perhosleukojakin, mutta se tuntuu jo jossain määrin tällä hetkellä aika kaukaiselta haaveelta vielä, mutta että ehkä se sitten joskus voi tulla, että ei ole aikatavoitteita.